lajia ja pöytää nimeltään Teqball. Ja ensimmäiseksi toimme tähän kokeiluun Tomi Luoko. Kertoisitko vähän, että minkälaisia kokemuksia sulle syntyy tästä ensimmäisestä kokeilusta? Sen huomasin, että oppilaat kaikki innostuivat saman tien. Ei oikein ole väliä, että millä pallolla pelattiin vai oliko jopa maila mukana. Ja sitten pieniä sääntöjä muokkaamalla, niin saatiin siitä tasapäistettyä urheilua niin, että kaikki pystyi pelaamaan tasosta huolimatta. No joo, se on liikuntatunnilla vähän vaikeeta, koska on niin eri kykyisiä oppilaita ja liikkujia, niin toinen vähän jää jalkoihin. Niin tässä ei ole nyt käynyt sillä tavalla, että pojat pystyy pelaamaan yhdessä. On se, että ne innostuu ja jaksaa olla vieläkin innostunut. Sekin on vaikeeta ollut meidän liikuntatunnilla, se, että löytyy laji, mikä innostuu näin. I just tried this new table. Our students have been trying it and it seems to be quite suitable for many kind of sports. It would be suitable for our use during the breaks, also maybe during the afternoons, of course during the physical education lessons too. I think it would be useful and nice to have. Meillä on kokeilussa Teqball-pöytä, jossa on mahdollista harrastaa monipuolisesti 5 eri lajia. Tänään meillä on todella ollut kokeilussa oppilaiden kanssa nämä 5 eri lajia ja tuntuu, että pöytä on saanut jo suuren suosion. Tässä lajissa tai pöydän kanssa on mahdollista toimia eri ikäiset ja eri tasoiset oppilaat. Ja näkisin, että se tuo paljon iloa oppilaille myös välituntisin. Teqballin avulla näen, että tämä mahdollistaa hyvän liikkeen ja oppimisen ja koordinaatioharjoittelun. Pöytä sopii myös erityistuen tarpeessa oleville oppilaille sekä kehitysvammaisille. Kun pelataan Teqball-pöydällä, se tuottaa iloa erilaisille liikkujille. No musta se on tosi hauska ja tässä on tosi paljon harjoitusta. Tämä on tosi monipuolista ja kehittävää ja tässä pystyy niinku todella hyvin harjoittamaan niinku eri osa-alueita. Mun mielestä toi pöytä oli tosi kiva ja siinä oppii niinku, saa paremman tatsin ja sitten siinä kehittyy ja sitä tekee tarpeeksi kauan. No toi on hauskaa ja tosta löytyy paljon tekemistä, jos on tylsää ja tuossa voi pelaa paljon niin kuin isoa porukalla. On tää kesä sellainen harrastus, on hyvä. Jos meillä olisi välitunnilla käytössä tällainen, niin kyllä mä sitä voisin käyttää. Tää Teqball-pöytä näyttää tosi toimivalta liikuntamuodolta. Oppilaat on innostuneita ja näyttää siltä, että monen eri tasoiset oppilaat voi pelata erilaisia pelejä yhdessä sulassa sovussa. Teqball-pöytä on myös turvallinen vaihtoehto koululiikuntaan. Ei tarvitse pelätä niin kuin esimerkiksi trampoliinilla, että joku kaatuu ja loukkaa ja satuttaa itsensä. Teqball näyttää tosi toimivalta vaihtoehdolta. Kokeilkaa.
kuka kantaa esimerkiksi pingismailoja mukanaan kouluun näistä lapsista? Aika monella on mukana jalkapallo ja sillä saa kehittävän pelin aikaan tuolla Teqball-pöydän avulla. Kun meidän oppilaat kysyy, että mitäs tänään tehdään liikuntatunnilla, saatte esittää toiveita, he vastaa aina, että jalkapalloa. No, koko tunti on vähän tylsä pelata tavallista jalkapalloa, vaikka se joidenkin mielestä on tietenkin elämän tarkoitus ja tosi hauskaa, mutta Teqballin avulla voidaan opetella ihan erilaisia uusia taitoja. Kiva, kun siinä voi tehdä kaikenlaista. On kiva sen takia, koska siinä saa pallotella ja sitten siinä tarvitsee kaikkea teknistä taitoa. Ja toi on kiva ja toi on monikäyttöinen, kun siinä voi tehdä monenlaista eri lajia.